on akateeminen kaupunki. Aurinko paistaa, oikein iloista vappuaattoa. Tässä ollaan Oulun kaupunkipuistossa aivan lähellä Pohjois-Pohjanmaan museota ja Oulun kaupunkikeskustaa. Monet puistot ovat täynnä väkeä, samoin kauppatorillaan kun on vapputori. Rotuaarillakin parveilee opiskelijoita ja erilaisia rastitehtäviä sijoittuu näihin upeisiin kaupunkipuistomaisemiin tänne Ouluun. On tosiaan lämmin sää pitkän kolean sääjakson jälkeen. On aurinkoista ja Oulu on todella akateeminen kaupunki. Väkeä runsaasti seuraa tätä Fuksien kastetilaisuutta tämmöisessä jokimaisemassa. Ja teekkaritorvet tahdittavat tätä opiskelijoiden kulttuuritoiminta rikastuttaa. Ääkirjaimen huutaminen tarkoittaa, että uintisuoritus meni väärin. Ilmeisesti pää ei käynyt veden alla, mutta hän sitten, tämä fuksi sitten korjasi. Tässä harjoiteltiinkin hetki sitten sitä oikeanlaista yleisön reagointia liittyen siihen, että onko uintisuoritus sääntöjen mukainen. Näin jatkavat teekkaritorvet kesäistä musisointiaan ja kesäinen tunnelma jatkuu. Kristillisdemokraattien puheenjohtaja Sari Essayah vieraili vappuaattona Oulun rotuaarilla KD:n vapputilaisuudessa. Isoja leikkauksia ollaan kohdistamassa opintotukeen ja myöskin sitten yliopistojen ja tutkimuslaitoksen rahoitukseen, niin on suoraan leikkaamista tulevaisuudesta. Ja tältä osin KD ei näitä hallituksen suunnitelmia pysty millään tavalla hyväksymään. Ja olemme tuolla eduskunnan suuressa salissa pyrkineet esittämään näille hallituksen leikkauksille niitä omia vaihtoehtoja, koska totuushan on politiikassa se, että mikään ei ole niin helppoa kuin vastustaa kaikkea. Hallituksen leikkaukset erityisesti vähäosaisimmilta saivat kritiikkiä ja tässä muisteltiin 90-luvun lamaa. Tällöin lamasta huolimatta tehtiin investointeja tutkimukseen ja tuotekehitykseen ja Oulun korkeakoulukaupungissa julistettiin tätä poliittista linjaa, että edelleen tutkimukseen, opiskeluun, korkean koulutuksen tulee investoida lamasta huolimatta, jotta lamasta selviydytään, kuten kävi 90-luvun laman lopulla. Suomalaisen huippuosaamisen avulla lamasta noustiin. Sari Essayah puheessaan painotti, että verotulojen pitää kertyä sinne, minne ne kuuluvat. Hän tarkoitti tällä kansainvälistä verokiertoa ja myös aggressiivista verosuunnittelua. Ja sote-uudistusta hän kommentoi. Sinällään me olemme sitä mieltä, että on ihan hyvä, että meillä on sekä julkiset terveydenhuoltopalvelut, että niitä täydentävät yksityiset terveydenhuoltopalvelut, mutta se, että kaikki julkiset terveydenhuoltopalvelut lähdetään viemään erilaisiin yhtiöihin, niin on meidän mielestämme väärän tyyppistä politiikkaa. Ja olen siitä huolissani, että hallituksessa ei välttämättä tällä hetkellä tiedetä ihan tarkasti, mitä ollaan tekemässä. Sote-uudistuksessakin Essayah näki sen riskin, että kansainväliset suuret yritykset tulevat markkinoille ja jälleen verotulot valuvat Suomen ulkopuolelle. Ja myös liikenneinfran yhtiöittämistä hän kommentoi, ja tässä keskeistä oli kansalaisten eli kuluttajien etu, peruspalvelujen turvaaminen erityisesti syrjäseuduilla. Olisi tärkeää, että niissä olisi hyvin laajapohjainen valmistelu, parlamentaarinen valmistelu, ja tarkkaan mietittäisiin, että mitä lisäarvoa tästä yhtiöittämisestä on tulossa tälle liikennepuolelle. Eilen on julkistettu laaja NATO-selvitys, ja Essayah kommentoi tätä niin, että on koko Euroopan turvallisuustilanteelle eduksi, että Suomi ja Ruotsi yhdessä pysyvät sotilasliittojen ulkopuolella, mutta totesi, että turvallisuustilanne Itämerellä on kiristynyt. Keskustan vappupuheet Oulussa pidettiin vappuaaton iltapäivällä rotuaarilla. Keskustan tilaisuudessa puhujina olivat ministeri Juha Rehula ja kansanedustaja Katri Kulmuni. Kansanedustaja ja Lapin äänikuningatar Katri Kulmuni valoi vappuaaton puheessaan tulevaisuuden uskoa. Kulmuni totesi puheessaan, että talousleikkaukset on nyt tehty ja nyt hallitus keskittyy tukemaan ja vahvistamaan niitä paimeita signaaleja, jotka kertovat, että Suomen talous on kasvussa. Ja meidän tulee keskittyä muun ohella toisistamme välittämiseen ja myös oman vastuun ottamiseen.
Vappupuheessaan ministeri Juha Rehula kertasi sote-uudistuksen faktoja ja korosti sitä, että on oltava valmiutta kulttuurillisiin ja toiminnallisiin uudistuksiin. On oltava uudistumiskykyä. Näin sote-uudistuksesta keskustan ministeri Juha Rehula. Voi olla turvallisin mielin siitä, että työntekijät ei jatkossa. Työsarkaa hallituksella riittää, jotta sote-uudistus saadaan maaliin. Mikäli vuonna 2019 Oulun kaupungin budjetissa yksikin euro on osoitettu terveydenhuoltomenoihin, tällöin sote-uudistus on epäonnistunut, totesi Rehula. Kysymyksessä on samalla maakuntauudistus, ja tämä hiertää hallituksessa erityisesti keskustan ja kokoomuksen välejä, ja perussuomalaiset ovat tyytyneet etsimään kompromisseja. Työtä riittää myös terveydenhuollon kaikilla toimialoilla, vakuutti Rehula Oulussa. Työpaikka saattaa olla uhattuna lähinnä nykyjärjestelmän alueellisilla talouspäälliköillä. Tarvitaan rohkeutta hallinnollisiin uudistuksiin, mutta myös toiminnallisiin ja kulttuurillisiin uudistuksiin, niin että lääkäri, jonka luo tuleva kansalainen ja kuluttaja, on potilas ja sosiaalityöntekijä, jolle sama ihminen on asiakas, että se tulemaan samaa tietoa. Sote-uudistus tarkoittaa siis sitäkin, että esimerkiksi lääkäri ja sosiaalityöntekijä löytävät yhteisen kielen.